Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Tänään kerron teille elämäni parhaimmasta työkaverista. Häneltä opin elämän iloa, kärsivällisyyttä ja suvaitsevaisuutta. Viime aikoina on kovasti moitittu sitä, että autokouluopetuksessa ei tarpeeksi kiinnitetä huomiota asennekasvatukseen. Kuitenkin autonkuljettajan käyttäytymiseen tuolla tiellä vaikuttaa monenlaisia tekijöitä, kuten esimerkiksi nämä pysyvät tekijät, johon kuuluvat älykkyys, reaktiopeus, luonteen tasapainoisuus. Ne ovat seikkoja, johon minä en voi mitään vaikuttaa. Te muistatte kertomuksen vanhan testamentin Mooseksesta, joka kauheasti hiilestyi siinä, kun hän näki, että kansa tanssi siellä kultaisen vasikan ympärillä. Löi ne kalliit lakitaulunsa siihen rikki. Mutta tällaisia Mooseksia tapaat sinäkin tuolla, kun liikut viiskulmassa, saattaa joku ajaa takansa ja soittaa torvea ja näyttää nyrkiä. Sitten sä pysäytät ja kysyt, mitä nyt? Kiilasit. Missä kiilasit? Juu, Kampin torilla. Tää ressukka on ajanut sun perässä Kampin torilta sinne viiskulmaan sanoakseen vaan, että sä olet kiila. Siis nämä ovat tämmöisiä pysyviä tekijöitä. Samanlaisia pysyviä tekijöitä on tuo pituus. Ei autokoulussa ketään voida kasvattaa. Korkeintaan lyödään 2-3 puhelinluetteloa sinne alle, niin kyllä se siitä sitten jotenkin auttaantuu. Mutta mihin mä voin vaikuttaa nämä muuttuvat tekijät, kuten koulutus? Niin kuin näette, aina vain taito kasvaa. Kun tarpeeksi monta kertaa tuolla harjoitellaan sellaista vaihteen päälle pistämistä tai sivuliuun ottamista, niin sitten tulee sellainen aha-reaktio, että joo, noin se täytyy tehdä, noin mä sen teen. Lupaa, Karpo, ettei toi apina ikinä enää esiinny meidän ohjelmissa. Ykköskanavan ohjelmapäällikkö Aarre Elo oli ärtynyt. Oli lokakuun 5.1973. Edellisenä iltana Onni Ensio Raffaelin poika Itkonen oli ensi kerran esiintynyt ohjelmassani. Jos kuljettaja nukahtaa rattiin, niin ajotaito menee nollille laakista. Heti puto, ei pysty ajamaan. Vaikka te olette autokoulun opettajia täällä ja autokomppanian miehiä, niin vaikka kuinka jo taksimiehiä siellä, vaikka te kuinka kertoisitte mulle, että ajan paremmin kuin nukun, niin minä en kyllä usko. Ei tule mitään. Samanlainen tekijä kuin tuo väsymys on mielentila. Kun emäntä vaan siellä aamulla kaffepöydässä tiukkaa, että missä sä kurja oli teille ehtoolla, kun odoteltiin, ja papa. Siihen samaan syssyyn sitten kerrotaan, kuinka Liisa saa vissiin enkussa ehdot, ja kuinka Matti on taas heittänyt talkkarin ikkunan rikki, ja ne joudutaan maksamaan. Siinä isänen on pakko kuulla, kun ryystää puuroa suuhunsa. Sitten kun hän pääsee paanalle, mäkin on jonkinlainen herra kanssa, näytän tuossa räppää vähän, että huomataan. No sitten pakanuuden ajalla eräät heimot uskoivat siihen, että oli olemassa sellainen julma jumala kuin Moolok. Vaati, että kerran kuukaudessa piti heittää tyttö lapsinne rotko. Tekivät näin vuodesta toista. Mutta suomalaiset uskoivat tällaisen. Tuli juhannus, se vaati 30 ihmisen. Ei voinut mitään, ei mitään. Juhannus se vaan vaati tästä. Tähän me uskotaan kovasti. No sitten vielä hurjempaa. Tuli liukas keli yhtäkkiä, joka aiheutti onnettomuuksia. Ei voinut mitään. Yhden äijän auto se heitti tuossa nurin niskon katollensa. Ja vielä hurjempaa. Peruuttava auto surmasi miehen kaukopään tehtaan. Mä olen aina ihmetellyt sitä, että mitä kuljettaja oli silloin tekemässä, kun se auto siellä pihalla. Ai, kuoli se auto vaan kanssa peruutti ja siellä sitä. Virheistä oppii aina. Toisten tekemistä virheistä on kaikkein helpoin tapa opetella. Ja jos ei tästä nyt mitään jäänyt mieleen, niin pitäkää nyt edes tämä mielessänne. Enskalla on semmoinen kummallinen pakkomiele, että aina kun hän saapuu uudelle paikkakunnalle, pitää saada selville, mitä sen paikkaseudun nimi tarkoittaa, mistä nimi on alkuisin. Alavus. Niin, miltä se maistuu sun kielelläsi? En mä tiedä, mitä se vus tarkoittaa, mutta ala on jotain hienoa. On olemassa esimerkiksi eri aloja. Puhutaan metallialasta. Sitten on semmoinen kaunis laulu, kesäyö kangasalalla. Sitten kun mä menen
Sitten kun mä menen ravintelin ja haluan jotain oikein hyvää, niin sitten mä pyydän tuosta alakartesta. Että kyllä se ala varmaan, se alavuus on jotain hyvää. Eli ehkä mä luulen, että täällä on kivaa ja hyvä olla. VCX902, löytyykö tämmöisen auton kuljettajaa? Tämän auton omistajalle Karpolla on nyt asiaa. Onko sun autos? Mitäs sanot? Tämä on väärin pysäköinyt. Tähän taisi pysähtyä siinä ollenkaan. Siinä on linja-autoaseman edessä pysähtymiskieltomerkki ja siinä se sinun oma säästöporsaa seisoskelma. Siinähän se. Tätä pelkäsi, että tämä tulee. Meillä on Enskan kanssa nyt sulle lahja. Nimittäin me... Saat ihan luonnollista kokoa olevan tämmöisen samanlaisen, minkälaisen tiemestari pistää. Ai mihinkö paat? Niin. Kuule, laita siihen peilipöydän yläpuolelle, kun sä panet kiiltoa huuliin tai sinistä silmiin, niin siitä se niinku laiskan läksynä kattelee. Ja kato, sitten siinä on vielä sekin hyöty, että kun tulee vieraita, niin ne aina kysyy, mikäs toi on. No sä kerrot, että se on pysähtyminen kielletty, niin ne kysyy, että mitä varten toi tossa on. No sattuu semmonen juttu siellä linja-autoasemalla. Katos, kun kertaus on opintojen anoppi, niin kertaantuu aina uudestaan ja uudestaan. Mutta mun ei tarvitse tätä kertoa kellekään, kun te kerrotte televisiossa, niin ei mun tarvitse sitä enää selittää. Miehet usein siihen pysäköivät, niillä on aina kiire. Niin mä tiedän sen, että siihen ei saa pysähtyä, mutta mä ajattelin, että mäkin kerran kokeilen, enkä arvannut, että Karpo on alavuudessa. Joo, nyt mä kerron sulle, mikä ero on pysähtymisellä ja pysäköimisellä. Kun sä pysäytät tuohon auton, ottaaksesi matkustajan tai jättääksesi matkustajan, se on pysähtymistä. Mutta heti, jos se auto on siinä kauemmin, kun tarvitaan nousemista ja poistumista varten, niin se loksahtaa heti pysäköinniksi. Huolimatta siitä, onko kuljettaja autossa, auton takana, alla, katolla, missä hyvänsä. Siis ajasta on kysymys vain ottamista ja jättämistä varten. Se on pysähtymistä. Niin tuolle Eskalle sanoisin nyt, kun täällä Pohjanmaalla ollaan, että meillä on joskus ollut täällä myöskin omat lait. Ja kysyisin, että ootko sinä koskaan itse tehnyt mitään virhettä nyt, kun sinä julkisesti meitä täällä haukut. Tietysti aiheestakin, en sitä kiistä. Sanoppa joku sellainen kouriin tuntuva. Joo, mä sanon, ollaanhan me kaikki käyty rippikoulukin, eiks vaan? Mutta oletko pitänyt rippi valaasi? Uskon, että olet katsellut sitä naapurin karjaa vähän sillä silmällä, vaikka se on kielletty. Katsopas, miten tuli traktoritielle tuolta ton rekan eteen. Kyllä ne on juuri tätä, tää hitaat ajoneuvot painaa tielle tuolla tavalla. Pysäytetään ja katsotaan, annetaan pienet huomautukset. Kyllä. No. Onko sulla ajokortti ollenkaan? Mulla ei oo sit. Ei ole ajokortti. Ei ole minkään valtakunnan. No sittenhän sitä on vaikea pitää mukanakin. Se on nyt verikokeeseen meno sitten. Selvä, mitä siinä ihan siinä. Se on selvää. Mistä se on se jyvämehu tuonne suoneen joutunut? No se on täytynyt tuosta kahdesta kesikaljapullosta tullut. Mittari näytti 0,8. Näyttikö? Tästä sitä ei sitä oikein tajuta sitä, että minkälainen se haihtuma on ja sitten useinkin tietysti otetaan hyvinkin paljon kaljaa. Kerran yksi traktorikuski tässä hyvin pitkä aika sitten, silloin kun minä vielä olin Kultanehella, niin täällä ajeli kaffeissa ja minä sanoin, että ei sukahan te vaan ole ottanut hampahittoman voidesta, niin isäntä meinasi sanoa, että eihän ole 30 vuoteen, mutta promilleja kuitenkin. Tutkimusten mukaan oli 1,91, että kyllä sieltä olla varovainen tuossa, kun se yli 30 vuotta on tosiaan veressä. Niin. Tässä on meillä nyt 4 sellaista ainetta, josta poliisin asiakkaat ovat väittäneet saaneensa promilleja vereen. On kirkasta kippurahäntää, sitten on keskikaljaa, sitten on kefiiriä ja sitten on hapanleipä. Joku on sanonut, että tästäkin tulee promilleja, kun syö, että se muhii mahassa se leipä. Ja nämä äsken purnaset, he ei ole mitään asiantuntijoita, no ainakin tämän kokeen jälkeen ovat. Nyt siitä juottaja syötte riittävän määrän, mikä nyt itselle sopivalta tuntuu, niin poliisi tulee mittaamaan, että kuin käy. Aletaan nyt. Ala vaan.
tätä vähän enemmän. Paljonko näyttää? Nollaa näyttää. Siis ei tuu kefiiristä, hei. Ja sitten katsotaan, mitä se kippurahenta meinaa, mutta... Ei tullut... Milläs tavalla hapanleipä muhi? Nollaa näyttää. Sekin on huono syy tästä eteenpäin. Paljonko näyttää? 2,8. Ja olo on kuin osuuskaupan hoitajalla. No ei se vielä ole kerinnyt oikein tuntumaan. Mutta kun mä annan ton lopun tosta sulle kotiin viemiseksi, niin velatkin on kohta saatavia. Olis toivottavaa. Paljonko se näyttää siellä? Hiukan vaille 0,9. Ja tää on nyt se asia, minkä takia mä otin tän pullon keskiolutta. Hän joi siitä puolikkaan ja näyttää 0,9. Ja näin juuri käy harmillisesti, kun heti tosta baarista sitten se yhden pullon nauttimisen jälkeen painelee maantielle joutuu puhaltamaan. Niin sitten viedään verikokeeseen ja ajoneuvo jää siihen ja korttikin on vähän aikaa hyllyllä ennen kuin se asia selviää, eikö niin? Näin tapahtuu. Ja tämän takia kannattaa miettiä, että onko tämä kaikki sitten sen herkun väärttiä, että ottaa sen yhden keskiolutpullollisen. Onko sulla jotain tätä? Kuulka, tämä on syönyt kalaa vaan, niin olisiko se vaikuttanut vähän huonolla ruoalla ollut? Niin... Oli se hyvä, että et syönyt sitä viinissä haudutettua kukkoa. Siellä olisi ollut kaksi. Olin valmistamassa tätä ohjelmaa kesällä täällä Nokialla ja kun sitten lähdin täältä Raision suuntaan, jossa me tapaamme 4 viikon kuluttua, niin en ehtinyt edes Vammalaan saakka, kun peltoaukean laidalla siellä Vastamäen rinteessä pölähti. Neliakselinen kuorma-auto sinkoutui puiden latvojen korkeudelle ja sitten ylösalaisin tiepuoleen. Romun ja kaatuneiden puiden seasta ryömi 2 veristä miestä. Toinen pyörtyi ja nousi, pyörtyi taas ja nousi taas pystyyn. Toinen tihkui kuin kastelukannu verta. Eteen ajautunut ja jarruttanut henkilöauto pakeni paikalta. Tilasin onnettomuuspaikalle sairaankuljetusauton sekä ilmoitin pakenijasta poliisille. Auto saatiin kiinni täällä Nokialla, kuljettaja oli kaatokännissä. Tällaisen metallimurskan seasta ihminen pelastuu vain ihmeen kautta. Nyt tapahtui ihme. Ihmeen kokee myös se Ruotsista tullut henkilöautoilija, joka oli jo Tukholmassa aloittanut ryyppäämisen ja jatkoi sitä koko laivamatkan ajan. Laiva oli Turussa kello 10 ja vielä kello 13 kuljettaja puhalsi 2,6 promille ja hän aiheutti tällä tempullaan noin 600-700 000 markan vahingon. Ja nyt seuraa tämän jutun opetus. Rattijuoppo maksaa omalla omaisuudellaan näistä vahingoista. Hän maksaa aina. Oletetaan, että tällaisella rattijuopolla on puoliksi velkainen talo, on sauna, auto ja kesämökki. No, ensin myydään se talo. Siitä saadaan 600 000, mutta jos siitä oli 300 000 velkaa, niin 300 000 meni tämän onnettomuuden hyvittämiseen, joten pitää myydä sitten saunamökki seuraava. Siitä saadaan 100 000 markkaa. Kokonaissummaa ei ole saatu kasaan, myydään auto. Siitä saadaan 60 000. Ja sitten on tämmöinen isomman puoleinen soutupaatti, siitä saadaan 150 000. Riski 1 000 000 häviämiseen rattijuoppona on monituhatkertainen siihen mahdollisuuteen, että voittaa lotossa 1 000 000. Tämä ilta on Enskan. Me kiersimme Suomea vuosien ajan ja hän oli kaikkialla se tähti, minä autokuski. Ei ollut paikkaa eikä seutua, missä minua ei olisi ensin tervehditty, että katos Karpo perkele, ja kysytty heti perään samaan hengenvetoon, että missä Enska on? Mitä sille kuuluu? Forssan kupeessa iltayöstä näin suuren maalaistalon palavan peltoaukean takana. Päätin ottaa kuvan. Kylätiellä vastaan tuli musta mersu. Tilaa kohtaamiseen oli vähän, täytyi pysähtyä. Karpo perkele! Mitä Enskalle kuuluu? Minä yritin kiirehtiä, että ku toi taloki tossa palaa ja ei kun se on meidän talo ja ollaan menossa hakemaan palokuntaa, mutta mennään vasta sitten kun olet kertonut, kuinka Enska jakselee. Paloja minä kerroin. Vuodet kuluivat, kymmenet ja sadat näyttämöt seurasivat toisiaan.
Liikenteestä riitti puhuttavaa. Olen nyt liikenneministeriön pääovella Helsingin eteläisellä Esplanadilla ja lähin suojatie on tuolla Korkeavuoren kadun kulmassa. Kun liikenneministeriön virkamies haluaa mennä tästä toimistorakennuksesta vastapäätä olevaan puistoon, hän ei suinkaan käytä suojatietä, vaan kävelee kadun poikki suoraan aivan kuten Enska nyt. Sillä virkamiehen tulkinnan mukaan tuo seuraavassa kulmassa oleva suojatie ei enää ole lähellä. Kun me nyt mittaamme sen etäisyyden, joka on tästä liikenneministeriön ovelta tuonne lähimmälle suojatielle, saamme aivan tarkasti sen etäisyyden, joka on pidempi kuin lain tarkoittama termi lähellä. Tämä opetti meille, mitä lainsäätäjä on tarkoittanut, kun hän on määrännyt, että suojatietä on käytettävä silloin, kun se on lähellä. Siis jos suojatie on 39 metrin 90 sentin päässä tai kauempana, sitä ei siis tarvitse käyttää, koska ei liikenneministeriön virkamiehetkään sitä käytä. Hyvät katsojat, me törmäämme hirveen. Tapahtuu yksi niistä 2000 hirvikolarista, jotka tänä vuonna keskeyttävät äkillisesti matkan maantiellä. Lähestymme taajamaa, nopeutta on 80 kilometriä tunnissa. Pian tievalaistus tekee ajamisen entistä helpommaksi ja turvallisemmaksi, niinhän me uskomme. Mutta vajaan 20 sekunnin päässä lähestyy suomalaisen maantien aikapommi, hirvi. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Anna eteenpäin. Tästä pitää ilmoittaa. Pitää ilmoittaa. Se pitää tappaa tuo hirvi. Kato, sillä on jalka ihan poikki. Päivä. Päivä. Siellä tutka mittasi 62 teille nopeudet, 100 se alueella. Mikä se on, autossa jotain vikaa? Ei tässä vikaa, mutta tuossa on toi pellon reuna niin paha hirvialuetta, ettei uskalla firman autoa kurtata, tulee lopputili. Tuo jarrutusjäljet alkaa tuossa 10 metriä aikaisemmin ja tässä on sitten tömähtänyt. Joo. Minkälainen se tilanne tuulilasin takaa nähtynä oli? Karmea. Tuli, että nyt taisi lähtö tulla. Niin hirvelle kuin mullekin. Hirvi kolarissa täytyy aina saada siitä hirvestä tupsu tai kavionpalan mukaan, muuten ei korvata. Ja tämä johtuu siitä, että muuten tulisi semmoisia haamuhirviä. Ajetta sojaa ja tultisi kertomaan vakuutusyhtiö, että nyt meni ojaan, kun väistin hirveä. Saksassa on tämän takia sellainen hirvikarvakirja. Jos joku tuo sinne tupsun mukaan, että tämmöiseen osuin, niin ne vertaa sitä tupsua siihen kirjaan. Ja voitteko kuvitella, on Saksassa ajettu tämän tupsun mukaan leijonan päälle, jääkarhun päälle, karhun ja poron päälle. Eli näitä kyllä tuli Suomessa tämmöisiä haamuhirviä vaikka kuinka ja paljon. Siis tietysti yritätte väistää, jos voitte, mutta jos se siihen hirveen osuu, niin jotain siitä hirvestä täytyy jäädä teille näytettävää tämmöiseen osuin. Muuten ei tule korvauksia. Tiedättekö mitä nämä ovat? No kyllä minä tiedän, koska olen maalta syntynyt, ne on niin kuin koivuklapu. Koivuklapuja, niin. Kyllä. Tämä on viimeinen keksintö, kun suomalaiset menee saareen, niin otetaan tämmöinen nyytti mukaan. Tämä on kelluntaväline, kun poliisi kysyy, onko joka ikisellä kelluntaväline. Näytetään, että tämä se on. No hyvä. No saaressa sitten otetaan tietysti paukkua ja juodaan pullot tyhjäksi. Ja kun tullaan takaisin, niin on taas sen kelluntaväline. Näytetään, että nämä tyhjät pullot on se kelluntaväline. Niin on. Onko hyvä? On siinä mielessä hyvä, mutta silloin pitää olla maalla, kun näitä ottaa. Näin on. Ihan. Ja vesille ei ollenkaan. Samaa mieltä olen. Joo. Kiitos. Kuule, satanen veto siitä, että tämä vene ei kaadu, vaikka astut reunalle. Ihan tavallinen. Joo, mulla on satanen veto. Tässä on tämmöistä uutta tekniikkaa. Saat satasen. Usko vaan, se ei kaadu, vaikka kuinka reunalla seisoo. Satanen veto. No, koitetaan. Koitetaan, joo. Siihen reunalle, kun astut, niin ei kaadu. Hei! Tässä on tää! Tässä on sulla rengas! Käännetään!
Täällä on tää satane, hei! Täällä on kun hakee tää satane, mä hävisin vedon! Vimpelissä seurasin, kuinka satapäisen yleisön keskellä aina silloin tällöin välkähti koskispullon pohja. Kun tilaisuus oli ohi ja väki purkautunut ulos, Enska meni tuoliinsa sammuneen nautiskelijan luo. Kiitos, Enska jyrisi. Niin mistä sammalteli herätetty Jurrinen? Tämä on historiallinen hetki, Enska vastasi. En ole koskaan aikaisemmin onnistunut puhumaan ketään uneen. Kysyn, mikä on vanha vihreä? Vanha vihreä. En voi sanoa. Ei ole koskaan kuultu semmoista ennen. Ei ole maatalouspolitiikkaa, ei. Ollaan ihan samalla lähtöviivalla sinun kanssa, nimittäin ei mekään Enskan kanssa sitä tiedetty ennen kuin tulimme tänne Lahteen, eikä silloinkaan vielä viisaus kasvanut, vaan oivallus syntyi vasta, kun jouduimme lahtelaisen taksin takapenkille. Lähdettiin Aleksanterin katua, tuota keskustassa olevaa valtaväylää pitkin ajamaan, ja mentiin siinä punaisella risteyksen läpi. Enska vähän hypähti tuolillaan, mutta minä toppuuttelin, että kuule, me ollaan nyt matkustajia, toi kaveri on tämän paatin kippari, että älä puutu. Mutta kun mentiin toisestakin punaisesta läpi, niin itkonen hiilestyi, sanoi, että mitä sä meinaat? Siinä oli taas punainen. Mikä punainen? Eikö sä tiedä, jätkä, että se on vanha vihreä, sanoi taksi. Ei tämä ajohurmi ole vielä tähän päättynyt, nimittäin sitten saavutettiin se näin eteenpäin mennen se vihreä aalto ja seuraavassa risteyksessä oli ystävällisesti siellä tolpassa vihreä valo. Mutta mitä tämä kaveri teki? Hirveällä paniikkijarrutuksella se seisautti sen autonsa siihen, että suojatien eteen itkone hiilestyi kerta kaikkiaan. Mitä sä nyt meinaat? Miks et sä mene, kun sinä on vihreä? Juu, kato, ei voi mennä, kun virkaveli on tulos tuolta oikealta vanhalla vihreällä. On lauantai-ilta Kolarin seurojen talolla. Kunnan 4000 asukkaasta joka toinen on ahtautumassa juhlasaliin. Tilaisuuden järjestäjä, nimismies Seppo Pelttari, ottaa naukkuja viskipullostaan näyttämön verhojen suojassa. Enska ihmettelee. Vallesmanni juopottelee, vieläpä työaikana. Mitäs itse tekisit, puhisee Pelttari. Tähän saliin saa ottaa 400 ihmistä ja nyt on ylikuormaa viisinkertainen määrä. Kesken viranomaispohdiskelun verhojen taakse tunkeutuu mies. Äijä on ajanut kolarin ja haluaa tietää, kuka on syyllinen. Enska ärtyy, mutta neuvoo. Neuvojen pummaaja haluaa korvata jollain tavalla avun ja tarjoaa savuketta. Valitettavasti me ei polteta, sanoo Enska ja viittaa etupenkkiin, jossa miehen jättämän tyhjän paikan vieressä istuu nainen. Oks toi sun akkas? Kyllä on, kuinka niin? No sitä vaan, että kun me molemmat ollaan semmosia saarnaavia kyntömiehiä, niin et lainais väliajalla. Äijää vietiin yhdellä loikalla alas näyttämöltä rouvaa käsivarresta kiinni ja pihalle. Minä Enskaa puolitosissani moitiskelin, että älä nyt hyvä mies tommosia juttele. Tää on lestadiolaista seutua eikä naituja akkoja täällä päin lainaile muut kuin parhaat saarnamiehet. Sen takia mä ehdotinkin, Enska puolustelee. Eiks me semmosia saarnamiehiä olla ja aika hyviä vielä? Niinhän me taidettiin olla.